Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa Alpenvestin smoked sausages. Elikkä savustettua kyrsää pitäisi olla. Pitäisi saada tämä buketti auki. No, käytetäänpä taisteluvälinettä, niin sillä se ainakin aukiaa. Otetaanpa sieltä kyrsä. Vasta muuten tiukkaa tuossa. Toi naakka tuossa, mikä kuori onkaan. Tuollainen kyrsä sieltä paljastui. Tuoksu on ainakin ihan miellyttävä. Kokeillaan var, onko makukin. No. Oikeinkin hyvänmakuinen kyrsä. Eikö savun makua saisi olla kyllä enemmän? Kokeilenpas vähän Helsingin snapin kanssa. No, hyvinhän tämä toimii tämänkin kanssa. Ne on ihan suositeltava makkara. No, jos olisi sitä savunmakua ollut enemmän, niin olisi antanut enemmän pisteitä, mutta kyllä tällekin niin 3,5-5 pystyy antaa hyvinkin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni sekomehu. Oi. Tekipäs se hypyä. Noin, mukavat päivät. Se on moro.